Hasse Lappelainen, uuteen viikkoon. Mikä on miehen fiilis tällä hetkellä? No erittäin hyvä fiilis, että viime viikko mentiin pienellä ryhmällä ja saatiin hyviä jäätreenejä ja fysiikkatreenejä. Ja huomenna sitten tulee loput 13 ja päästään pelaamaan taas. Pelillisesti ajatellen kausi on lähtenyt aika mukavasti käyntiin. Tällä hetkellä 3 voiton putkessa. Mistä hyvää vire löytyi heti tähän alkukauteen? No ollaan tehty aika hyvin hommia ja treenattu hyvin. Ja sitten se kaikki palaset niin kuin loksatanut kohdalla ja ollaan tehty hyvällä prosentilla. Tehtiin Hämeenlinnassa maaleja. Niin semmoinen vapautunut fiilis, niin mikäs tuossa on mukava pelata. Entäpä oma pelaaminen, mihin juttuihin olet ollut tyytyväinen tähän mennessä? No aika paljon on saanut alivoimaa pelata, että siinä on niinku, no muutamia tullut omiin, mutta niinku semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen on ollut hyvä, että ja onkin tuntunut hyvälle. Mitä parannettavaa omasta pelaamisesta tällä hetkellä löytyy? No vähän kun saisi tuota poweria tuonne hyökkäyssuuntaan, että siinä on muutamia paikkoja tullut, että niistä pitäisi lyödä kiekko sitten maalin perukolle, kun sen paikan saa. Tiistaina viikon avauspeli TPS:ää vastaan. Minkälainen remmi TPS on? No ei ole oikeastaan mitään hajua, että kahtanut vaan, että paljon ulkomaalaisia pelaajia, semmoinen vähän muukalaislegiona on, että en tiedä, huomenna näkee, että minkälainen Tepsi siellä on, että paljonhan se on muuttunut. Tuossa aiemmin jo sanoit, että koronakaranteenin vuoksi oli iso porukka sivussa viime viikon treeneistä, mutta sen ei varmaan anneta haitata huomenna. Ei anneta, että meillä on lopulla ketään tuossa ollut, että on ollut hyvä meininki täällä treeneissä. Ja kyllä mä uskon, että ketään karanteenissakin ollut, niin pitänyt itsestään hyvää huolta ja treenannut. Niin tietenkin katsotaan, miten peli lähtee, että mä uskon, että paljon on virtaa joka ukolla, että päästään viikon tauon jälkeen pelaamaan taas. Maalitili on sulla vielä avaamatta, aukeeko se huomenna? Toivottavasti.